No niin, hyvää aamupäivää kaikille siellä kuulijoille. Ja aloitellaan webinaaria aiheesta varttitaseen toteutussuunnitelma. Käydään muutakin asiaa tässä vajaan tunnin aikana läpi, mutta pääasiana on tämä varttitaseen toteutus. Ja osa teistä on varmaan tässä aamulla ollut kuuntelemassa DataHubin ajankohtaisia Lintusen Pasin webinaaria, ja nyt sitten jatketaan sujuvasti seuraavaan aiheeseen. Eli mun nimi on Maria Jokipesola ja tänään äänessä eli Fingridissä varttitasehankkeessa projektipäällikkönä, ja käyn sitten aluksi näitä käytännön asioita tästä webinaarista. Eli mehän ollaan varattu tämmöinen tunti tähän aiheeseen, mutta katsotaan, jos pystytään vähän tiivistämään aikataulua. Ja koko tämän webinaarin ajan te voitte sinne webinaarisovellukseen kirjata niitä kysymyksiä, joihin sitten esityksen lopussa niin pyritään vastaamaan mahdollisimman moniin. Ja sitten webinaarin jälkeen tämä tallenne sekä niitä vastauksia kysymyksiin, joihin ei ehditä vastaamaan, ja myös kysymyksiin, joihin nyt sitten ehditään vastaamaan, niin ne kootaan sinne Fingridin web-sivuille varttitaseen osioon. Tuossa on toi linkki sinne sivulle. Ja se, mitä mä ajattelin tässä tämän webinaarin aikana kertoa, niin ensinnäkin meidän tänä vuonna kootuista toimialahaastatteluista tuloksia. Sitten tosiaan tästä varttitaseen vaiheittaisesta toteutuksesta ja sitten lyhyesti myös vähän tätä jatkoa, että mitä seuraavaksi tapahtuu varttitaseen tiimoilta. Mutta jos lähtee nyt tuolta tosiaan oikeastaan vuoden alusta liikkeelle. Lainsäädäntöhän astui voimaan koskien tätä Balancing Guidelinea eli tasehallinnan suuntaviivaa Euroopassa niin viime vuoden joulukuussa. Ja siellä lainsäädännössä määritellään kantaverkoille velvollisuus huolehtia ja koordinoida tätä varttitaseen muutosta niin, että jokaisessa EU-maassa siirrytään vartin taseselvitykseen. Mutta tämä Fingridin tehtävä ei tietenkään onnistu niin, että me yksin Fingridissä pohdittaisiin tätä toteutusta ja näitä kansallisia kysymyksiä, vaan ollaan tietenkin sitten koottu tämän asian ympärille toimialasta asiantuntijoita, ja meillä on tammikuusta lähtien ollut koolla referenssiryhmä, jossa on toimialan edustus kaikkien edunvalvontajärjestöjen nimeämiä yrityksiä ja jäseniä. Ja sitten meillä on myös tuosta alkusyksystä, loppukesästä lähtien kokoontunut myös niin sanottu varttitasetiimi. Ja tiimin jäsenet on myöskin toimialan asiantuntijoita. Ja tiimi on sitten erityisesti keskittynyt tähän toteutussuunnitelmaan ja siihen liittyviin yksityiskohtiin. No näiden lisäksi ollaan sitten todettu ja koettu, että on hyvä myös koota muiltakin alan yrityksiltä ja markkinaosapuolilta sitä asiaa ja näitä reunaehtoja, kommentteja, huomioita, kysymyksiä tästä varttiin siirtymisestä, ja sen takia ollaan sitten jalkauduttu, ollaan kierretty Suomea, tavattu noin reilu 40 markkinaosapuolta. Tuossa tuo piirakkakuva itse asiassa kuvaa nyt sitten sitä, millä jakaumalla eri markkinaosapuolia ollaan haastateltu, kenen kanssa ollaan keskustelua käyty. Eli siellä on jakeluverkon haltijoita, myyntiyhtiöitä, tuotantoa, tasevastaavia ja sitten myös tämmöisiä suuria kuluttajateollisuutta. No sen lisäksi, kun näitä ollaan tietysti toimialan kanssa
käyty näitä keskusteluja, niin ollaan sitten tietyistä osa-alueista tehty erilaisia taustaselvityksiä, teetetty niitä konsulteilla ja osa on sitten teetetty myös muiden kuin Fingridin toimesta. Eli ollaan koottu sitä asiaa yhteen. Tärkeää on ollut se, että toimiala- ja markkinaosapuolet kokoontuu ja keskustelee yhdessä näistä eri näkökulmista ja tuo niitä omia näkemyksiään saman pöydän ääreen, koska usein tietenkin me kaikki katsotaan tämmöisiä uudistuksia ja muutenkin näitä asioita niin kuin omasta näkökulmasta ja sieltä vähän sieltä oman työpöydän ja oman yrityksen näkövinkkelistä ja kuitenkin Varttitasekin on sellainen kehityshanke, joka koskee koko toimialaa, vaikuttaa kaikkiin markkinaosapuoliin ja siitä syystä tämän kokonaisuuden ymmärtäminen ja myös niin kuin muiden kuin oman näkökulman ymmärtäminen on ollut tärkeää tässä keskustelussa. Mä oon koonnut tähän muutamia kalvoja näistä haastatteluiden tuloksista. En aio käydä näitä jokaista bullettia läpi tässä webinaarissa, mutta otan muutamia semmoisia havaintoja tässä esille, mitä on keskusteluissa tullut useampaan otteeseen esiin. Ja jakeluverkkojen kanssa, kun ollaan käyty keskusteluja, niin tietenkin tämä energiamittaus on ollut se yksi kiinnostavimpia aihealueita, ja siitä ollaan erityisesti keskusteltu. Ja mietitty niitä kustannusvaikutuksia siitä energiamittauksen muutoksesta sekä tietysti sitten siitä niin kuin energiamittauksen ja niin kuin mittaustiedon hallinnan tietojärjestelmiin liittyen. Ja semmoisia yleisiä havaintoja, joita on käynyt ilmi, niin on ollut, että kustannusvaikutus lopulta jää melko pieneksi niin kauan kuin näitä energiamittareiden päivityksiä pystytään tekemään niin sanotusti etäpäivityksinä. Eli kun mittareiden vaihtoja ei tarvitse tehdä konkreettisesti paikan päällä. Myöskin ollaan keskusteltu siitä, että mikä on se kulutuskohteiden vaiheittainen siirtymä siihen Varttiin ja miten saadaan suurta kulutusta ja isoa määrää siitä energiasta sinne Vartin taseselvityksien mukaan ja missä vaiheissa. Me ollaan erityisesti keskusteltu tuosta perinteisestä, niin sanotusti perinteisestä rajasta, eli tuosta yli 63 amperia. Ja näissä keskusteluissa on niin kuin yleisesti tullut todettua, että se ei kustannuseränä ole merkittävä. Mutta tietenkin sitten pienasiakkaiden energiamittareiden vaihtaminen Varttiin olisi taas huomattavasti isompi rahasumma. No sitten tietysti näistä tietojärjestelmämuutoksista, niin tärkeä reunaehto ja havainto on se, että suuria päivitystarpeita jakeluverkkoyhtiöiden mittaustiedon hallintaan ja erityisesti sinne taseselvitykseen, niin ei voida tällä lailla viedä tällaiseen hybridimalliin väliaikaisesti, koska DataHub tulee tekemään jakeluverkkojen taseselvitystä sitten hyvin pian tähän 15 minuutin taseselvitysjaksoon siirtymisen jälkeen. Eli tällaista hybridimallia ja verkkoyhtiöiden taseselvityksen viemistä Varttiin halutaan välttää. No sitten yksi semmoinen tietysti myös kuuma peruna, mistä jatkuvasti keskustellaan, niin on se, että miten tämmöiset muutokset mahdollisesti vaikuttaa siihen jakeluverkkojen viestiin ja siihen, niin kuin miltä se näyttäytyy se jakeluverkon siirtotariffi näkökulmasta sinne loppuasiakkaalle. Eli syntyykö tästä aiheutuen suuria haasteita yhtiöiden niin kuin maineen hallinnalle? Toiveena on ollut se, että saadaan malli ja toimenpidesuunnitelma, joka on hyvinkin selkeä
Ja sillä lailla yksityiskohtainen, että kaikki jakeluverkkoyhtiöt tietää, missä vaiheessa mikäkin muutos tapahtuu ja mahdollisimman vähän mahdollisuutta itse tai että tulisi erilaisia tapoja tähän siirtymään, niin mahdollisimman vähän sen tyyppistä tähän vaiheittaiseen siirtymään toivottiin. Eli yksinkertaisia, selkeät päätökset, selkeät aikataulut. No, mitä voidaan oikeastaan niin kuin tämmöisiä päätelmiä tehdä näistä keskusteluista, niin tietenkin se DataHubin rooli on hyvin merkittävä ja iso projekti jakeluverkkoyhtiöille, ja se täytyy ottaa tässä huomioon. Hyötyjä verkkoyhtiöille ei varttitaseesta juurikaan ole nähty, ja se on tietysti ihan luonnollistakin, koska tämä varttitaseselvitys ei sinänsä muuta sitä verkkoyhtiön liiketoimintaa. Ja jakeluverkkoyhtiöiden rooli tässä muutoksessa onkin nimenomaan mahdollistaa sitten muille markkinaosapuolille näitä liiketoimintaetuja. No sitten myyntiyhtiöiden kanssa, kun ollaan käyty keskustelua, niin sieltä ehkä semmoisena ihan yleisenä huomiona, niin varttitaseeseen siirtymällä ei ole nähty tai ei ole tässä vaiheessa vielä analysoitu kovin merkittäviä muutoksia, koska myyntiyhtiöt toimii pitkälti day ahead -markkinan näkövinkkelistä, eli ja nyt tässä varttiin siirtymässä, niin vuorokausimarkkina ei vielä siirry 15 minuuttiin. Mutta toisaalta osa myyjistä on kuitenkin tunnistanut tämmöisiä mahdollisuuksia tai haasteita liittyen niihin tulevaisuuden asiakkaiden vaatimuksiin ja myös niihin tuotteisiin, mitä voidaan tarjota liittyen myös tähän varttimuutokseen, kysyntäjoustoon ja älyverkkoihin, älykkääseen sähköjärjestelmään. No sitten mitä tuotantoyhtiöiden tasevastaavien kanssa keskustelupöydissä on noussut erityisesti esille. Tärkeänä on pidetty erityisesti tätä pohjoismaista sähkömarkkinaa ja sitä, että tämä vartti ei aiheuttaisi häiriöitä sinne markkinalle. Yleisesti on pidetty hyvänä sitä, että tämä vartin taseselvitys mahdollistaa sen, että tasevirheet kohdentuu sitten yleisesti yksityiskohtaisemmin kuin mitä nykyisessä mallissa tai nykyisessä tuntiselvityksessä. Sen lisäksi tasevastaaville näkyy myös sitten toinen siirtymä samanaikaisesti hyvin konkreettisesti, eli tämä tasemallin muutos, yksi tasemalli, yksi tase, yksi hintamalli, mikä on myös tätä eurooppalaista harmonisointia ja tulee tapahtumaan samanaikaisesti, samoihin aikoihin kuin varttitasesiirtymä. No sitten nämä suuret loppuasiakkaat, teollisuus, jotka siellä myöskin on osin tasevastaavina, osallistuvat markkinoille aktiivisesti, niin heillä on ollut keskustelujen perusteella hyvä ymmärrys siitä, että mitä tämä vartti tarkoittaa juuri heidän yhtiölleen. Eli aika hyvää tämmöistä taustaselvittelyä ja analysointia on jo tässä vaiheessa tehty. Ja valmius siihen varttiin siirtymiseen on ollut hyvä. On toki toivottu sitä, että tämä siirtymämalli päätetään sellaisessa vaiheessa, että sille siirtymälle vielä on niin kuin riittävästi aikaa. Ja sitten kun aikataulu päätetään, niin pysytään myös siinä aikataulussa sitten kiinni ja toteutetaan suunnitelma niin kuin on siitä viestitty.
No, tässä on vielä tämmöinen laatikko nuolihässäkkä, josta näkee niitä yhteenvetoja, mitä näistä keskusteluista on tehty ja minkälaisia vaikutuksia sitten tähän toteutussuunnitelmaan on niistä keskusteluista poimittu. Eli päätelmistä, jos katsoo niin kuin kaksi ylintä punaista laatikkoa, niin nämä kaksihan on aika lailla määritellyt tätä aikataulua ja myös tätä vaiheistamista. Eli kaikki markkinaosapuolet on vahvasti ollut sitä mieltä, että Suomen on pysyttävä tässä yhteispohjaisessa markkinassa koko ajan kiinni. Eli ei voida sieltä irtautua ja eristäytyä edes niin kuin hetkeksikään. Eli silloin muiden Pohjoismaiden aikataulu myös paljon määrittää sitä, mitä Suomi tekee ja milloin se 15 minuutin taseselvitys siellä tasevastaavilla tulee toteuttaa. Ja toinen tärkeä reunaehto oli tämä verkkoyhtiöiden taseselvityksen hybridimalli ja sen välttäminen. Eli että verkkoyhtiöt pystyisi tekemään taseselvityksensä tunnissa, kunnes DataHub ottaa sitten sen taseselvitysvastuun. Eli näistä kahdesta päätelmästä on sitten seurannut se, että tasevastaavien taseselvityksen osalta, niin kun siirrytään 15 minuuttiin vuoden 2020 lopulla, jakeluverkkojen taseselvitys mahdollistetaan edelleen tunnissa sillä lailla, että ESETin järjestelmä pystyy vastaanottamaan sekä tunnin että 15 minuutin dataa. Ja ESETin järjestelmässä on konversio, joka siis pilkkoo tämän tunnin datan neljään yhtä suureen vartinpalikkaan. Ja sitten verkkoyhtiöiden taseselvityksen osalta odotetaan siis sitä DataHubin käyttöönottoa, joka tapahtuu noin reilu 4-5 kuukautta sen jälkeen. Ja siinä vaiheessa DataHub kykenee vastaanottamaan edelleen sitä tunnin resoluutiolla mitattua dataa, ja DataHub sitten pilkkoo niiden kuluttajien osalta sitä mittausdataa vartteihin, kuin mitä jakeluverkot sitä sitten lähettää. No, tässä mallissa on oikeastaan niin kuin ollut semmoisia ohjenuoria tai punaisia lankoja se, että ollaan haluttu löytää malli, joka on mahdollisimman tasapuolinen kaikille markkinaosapuolille. Se on aiheuttanut sen, että jokainen markkinaosapuoli joutuu tekemään jonkunlaisen kompromissin tässä siirtymässä, mutta kukaan ei kuitenkaan joudu näistä isoimmista reunaehdoista luopumaan. Ja tällä tasapuolisuudella ja näillä reunaehdoilla mahdollistetaan myös sitten kustannustehokkuus, eli että me pysytään siinä pohjoismaisilla markkinoilla ja siinä vaiheessa, kun vartin markkinat ja taseselvitys tulee käyttöön, niin myös suomalaiset markkinaosapuolet pystyy sen hyödyntämään. Mutta sitten toisaalta ei vaadita väliaikaisia investointitarpeita, jotka merkittävästi sitten vaikuttaisi niihin kustannuksiin. Ja kolmas semmoinen tärkeä pointti tämän mallin kokoamisessa on ollut tämä yhteistyö ja yhteisymmärryksen löytäminen. Eli ollaan pyritty siihen, että saadaan tämä malli tämän vuoden loppuun mennessä valmiiksi, jotta sitten kaikilla markkinaosapuolilla olisi se 2 vuoden aika tehdä ne tarkemmat yhtiökohtaiset suunnitelmat ja toteutus, jotta sille käytännön työlle jäisi sitten riittävästi aikaa. No, tämä varttitaseen toteutussuunnitelma
näyttää tämmöiseltä kolmivaiheiselta. Eli tässä vaiheessa yksi, niin kuin olen kerennyt jo mainitakin, niin tasevastaavien taseselvitys ja osa näistä markkinapaikoista, eli se päivän sisäinen kaupankäynti ja säätösähkömarkkina siirtyy 15 minuuttiin. Ja tässä vaiheessa ESET mahdollistaa tämän konversion, eli jakeluverkot edelleen voivat lähettää myyjäsummia ja häviösummia siinä 60 minuutissa sinne ESETille, joka pilkkoo sen datan, mutta sitten jakeluverkot ja muutkin verkot lähettää sitten rajapisteet vartissa, mittaavat ja lähettävät rajapistetiedot vartissa ESETille, ja myös yli 1 megawatin tuotanto mitataan tunnissa, vartissa. Siirtymävaiheessa 2, joka on sitten se hetki, kun jakeluverkkojen taseselvitys siirtyy DataHubin vastuulle ja sitä kautta 15 minuuttiin. Eli kuten aikaisemmin jo mainitsin, niin jakeluverkkojen kaikki energiamittaus ei tässä vaiheessa siirry varttiin, mutta tämä vaihe mahdollistaa sen, että myös jakeluverkkojen sisällä olevaa kulutusta, joka ei siis ole siellä verkkojen rajapisteissä mitattua dataa, niin myös tämä kulutus voidaan osin jo mitata tässä vaiheessa vartissa. Ja sillä mahdollistetaan sitten niiden kuluttajien osallistuminen sinne markkinoille, jotka eivät vaiheessa yksi vielä pysty osallistumaan. Ja sitten jossain vaiheessa tulee vaihe 3, jossa kaikki kaupankäynti ja koko markkina kokonaisuudessaan on siirtynyt siihen varttiin. Ja siinä vaiheessa myös on mielekästä, että suurempi ja suurempi osa myös niistä pienkuluttajista on siinä vartin mittauksessa. Ja silloin myös pienkuluttajilla on mahdollisuus hyödyntää tätä kulutusjouston mahdollisuuksia, ja todennäköisesti myös tähän liittyviä tuotteita tulee enemmän markkinoille ja loppukuluttajille tarjolle. Mä käyn tässä vielä vähän yksityiskohtaisemmat kuviot näistä siirtymävaiheista, jotta tämä niin kuin mittaus ja markkinaosapuolten osallistumismahdollisuudet kävis mahdollisimman selväksi ja olisi niin kuin ymmärrettävämpää. Eli tässä vaiheessa 1 meillä siis verkkojen rajapisteet, koskien siis muitakin kuin jakeluverkkoja, koskien kaikkia verkkoja. Kaikki rajapisteet ja tuo 1 megawatin tuotanto raportoidaan ESETille varttiresoluutiossa. No sitten ESETissä on tuo punainen laatikko, eli konversio. Ja niin kuin tässä kuvassa näkyy, niin jakeluverkkojen sisältä koottu myyjäsumma ja myös toi häviösarja menee tuntiraporttina ESETille, ja siellä sitten ESET pilkkoo sen vartteihin, ja silloin tämä vartin taseselvitys voidaan toteuttaa. Tässä vaiheessa siis kaikki nämä jakeluverkon sisällä olevat käyttöpaikat, kulutuskohteet elää sitä tuntimaailmaa edelleen. Sitten siirtymävaiheessa 2, niin jakeluverkkojen taseselvitys siirtyy myös varttiin. Ja käytännössä tämä siis tarkoittaa sitä, että sen sijaan, että ESETillä on konversiopalikka, niin DataHub ottaa sen vastuun, ja silloin DataHubin kautta kulkee tämä 60 minuutin käyttöpaikkakohtaiset mittausdatat. Ja ne pilkotaan sitten siellä 4 yhtä suureen osaan.
Mutta niin kuin näkyy, niin siellä on siis käyttöpaikkamittaukset sekä tunnissa tai vartissa, jommassa kummassa. Eli siellä on osittain siis kulutusta jo siinä vaiheessa siirtynyt varttiin. No vielä lyhyesti sitten, mitä tässä on tulossa sitten jatkossa. Vuosi on lopuillaan ja meillä on ollut tavoitteena saada valmiiksi toteutussuunnitelma tämän vuoden loppuun. Ja hieman kirjoitustyötä vielä tekemättä, mutta siinä vaiheessa, kun tämä on valmis kokonaisuudessaan, niin tarkoitus on lähettää tämä lausuntokierrokselle tämä meidän esitys kaikille markkinaosapuolille. Ja tietenkin ensi vuonna käynnistyy myös sitten varttitasetta koskevat asetusmuutokset, joka on siis TEMin vastuulla tämä muutososuus. Ja asetuksissa sitten määritellään yksityiskohtaisemmin, että mitä ja yksityiskohtaisesti nämä siirtymäajat ja mittausvaatimukset. Ensi vuonna meillä on tietysti tärkeänä sitten tehtävälistalla tämä viestintä, ja meillä on tarkoituksena jatkaa näitä webinaarien pitämisiä. Sen lisäksi on tarkoitus myös käydä pitämässä tämmöisiä erilaisia niin sanotusti roadshow-tyyppisiä esityksiä, seminaareja muuallakin kuin täällä Helsingissä, eli on tarkoitus muuallakin Suomessa kiertää. Sitten on suunnitteilla työpajoja, esimerkiksi jakeluverkkojen tietojärjestelmämuutoksiin liittyen on tulossa heti tuossa vuoden alussa työpaja ja seminaari. Ja sen lisäksi me käydään erilaisissa muiden järjestämissä seminaareissa ja toimikunnissa kertomassa tämän varttitaseen edistymisestä ja ajankohtaisista asioista. Sitten meillä on toi meidän Fingridin viestintäkanava, esimerkiksi meidän web-sivut, mutta myös muita meidän käyttämiä viestintäkanavia, mitä me sitten hyödynnetään ja pyritään mahdollisimman laajasti kertomaan kaikille, missä mennään tämän varttitaseen osalta. Nyt mä voisin katsoa, jos on tullut kysymyksiä aiheesta tämän webinaarin aikana. Ja täällä on ensimmäinen kysymys on koskien teollisuusverkkoja, voimalaitosverkkoja, jotka jää datahubin ulkopuolelle, eli eivät ole jakeluverkkojen taseselvityksessä. Eli tehdäänkö niiden taseselvitys aidossa varttitaseessa, eli myös mittaus on vartissa, niin heti alusta alkaen. Vastaus tähän kysymykseen on, että kyllä. Eli kaikki niin sanotusti muut verkot, muut kuin jakeluverkot, siirtyvät siihen varttiin heti siinä 2020 lopulla, kun tämä pohjoismainen taseselvitys ja pohjoismaiset markkinat käynnistyy. Ja taseselvitys vaatii vaatii sitten sen vartin mittauksen myöskin, eli niin kuin mä tuossa kerroin, niin rajapisteet ja se tuotannon mittaus siirtyy ihan konkreettisesti siihen varttiin. Tuleeko MGA-imbalanssen käsittelyn muutoksia? Eli on käsitys siitä, että vaiheessa yksi tätä tasevirhettä syntyy jonkin verran. Meillä on ollut ajatuksena tässä, että vaiheessa yksi negatiiviset häviöt tullaan hyväksymään. Ja silloin vaiheessa kaksi, kun datahub tulee käyttöön, niin edelleen se tasevirhettähän syntyy niin kauan kuin kun mittauskohteita on tunnissa. Eli kyllä oikeassa
oikeassa on, että väkisin jonkin verran syntyy tätä tasevirhettä. Niin kauan kun ollaan tunnissa ja vartissa sekä että. Sitten siellä on joku kysymys tulossa. Onko vaiheen yksi tietojärjestelmämuutos tarpeista tulossa yleistä ohjeistusta tai apua? Ovatko nämä jokaisen yhtiön itse määriteltäviä? Siinä meidän toimenpidesuunnitelmassa me kerrotaan toki tämä vaiheistus, me kerrotaan aikataulu, me kerrotaan niin kuin kaikki se taustatieto, mitä sitten tietojärjestelmämuutoksia miettivät toimittajat ja sitten myös niitä tilaavat organisaatiot, että pystyvät sitten ottaa huomioon. Eli semmoista yksityiskohtaista ohjeistusta siitä, että mitä kussakin tietojärjestelmässä tulee muuttaa, niin sitä me ei luonnollisestikaan voida tehdä, koska näitä erilaisia järjestelmiä on sen verran paljon. Mutta kyllä tuosta toimenpidesuunnitelmasta käy ilmi kuitenkin kaikki se informaatio, mitä pitää ottaa huomioon siinä, kun yhtiökohtaisia määrityksiä tehdään. No sitten kysymys oli tullut, että meneekö suurjännitteisten jakeluverkkojen häviöt varttiin siirtymävaiheessa yksi. Eli vastaus on kyllä. Eli se jakeluverkkojen, datahubin sisällä olevien jakeluverkkojen häviösumma pysyy tunnissa siinä vaiheessa yksi, mutta muuten kaikki muu siirtyy varttiin. No sitten ei ole tullut niinkään kysymykseen, vaan on tullut vain kommentteja tästä järjestelmämuutoksista ja järjestelmien kustannuksista. Mä luulen, että mä oon nyt vastannut kaikki esitettyihin kysymyksiin ja lisää saa toki esittää kysymyksiä. Meillä on se sähköposti varttitase@fingrid.fi tai sitten suoraan mun henkilökohtaiseenkin sähköpostiin saa laittaa tai soittaa. Tai sitten meillä on myös Fingridin verkkosivuilla avattu tämmöinen askelmerkit sähkömarkkinamurrokseen, jossa niin kuin laajemminkin voi käydä keskustelua näistä sähkömarkkinamuutoksista mukaan lukien varttitase, ja sinne voi kommentoida ja esittää kysymyksiä myös siellä sivuilla. Löytyy sieltä Fingridin web-sivuilta. Mutta kiitos kaikille kysymyksistä ja hyvää joulua kaikille ja ensi vuonna varmaan vuoden alkupuoliskolla on sitten seuraava varttitaseaiheinen webinaari. Kiitokset.